Heipä hei arvoisa videokatsoja. Nyt olisi ehkä jopa jo pitkästä aikaa makutestin aika ja tää tähän jo hieman paljastuukin se, että mitäs täällä halutaan maistella. Kyllä, sellaisen erikoisuuden löysin kuin juureslastuja. Tässä on. Tässä on erilaisia juureksista tehtyjä, kuivattuja ja ilmeisesti suolattuja sitten tuollaisia lastuja. Ja Rainbow on tämän, onko se nyt sitten tilaaja tää, joku muu on tehnyt tämän, katsotaan kuka tämän on valmistunut. Niin valmistuttaja on tosiaan S-ryhmä, koska se on tuo Rainbow ja valmistaja on semmoinen kuin Yellow Chips BV, Alankomaat, Hollanti. Kyllä, täällä takana tietoa siitä mainitaan, en tiedä miten teidän näkyy. Ennen kuin lähdetään maistelemaan, niin luetaas vähän mitä tää niinku pitää sisällään, koska nää on nyt aika epämääräisiä nää kuvat. Ainakaan mä en tunnista sitä kaikkea. Juureslastut. Mä luen nyt siis tästä näin. Aurinkokukkaöljy 37%. Punajuuri 21%. Palsternakka 21%. Porkkana 21%. Merisuola. Eli suolana on käytetty merisuola, niin se on aina hyvä juttu. Joo. Siinä se säilytys kuivassa huoneen lämmössä. Valolta suojattuna. Noin. Okei. Paljon tässä on 100 grammaa. 100 grammaa löytyy tästä näin. Ja tää ei ollut hirveän kallista, on alle 2 euroa. Mut joo, lähdetään testaamaan. Tosiaan vähän erilaisia sipsejä. Noihin perunoihin nyt yleensä sipsit perustuu, mutta... Noin. Kyllä se on semmonen vihannes, mutta kyllä se ihan sipsillekin haisee. Tai pitäisikö sanoa tuoksuu. No mutta joo. Katsotaas täältä nyt sit ensimmäisenä. Tää on vähän niinku kyllä perunan näköinen, mutta en mä nyt sit tiedä. Sehän ei perunaa pitänyt olla. Mainitsitkö mä perunan? Punajuuri, palsternakka, porkkana. Aurinkokukkaöljy. Joo. Tää onks tää sitten palsternakkaa? Vai porkkanaa? Tää on aika iso. No. Okei. Ei tullu mitään erityistä niinku makua sieltä. Onkohan tää porkkana? Tää on varmaan porkkana. Tää on tämmönen pitkä. En mä oikein maista mitään. Mut siis niinku... Aha. Kyllä ainakin vielä menee ihan ok. Voisitko ottaa joku semmonen, mitä meillä ei ollut vielä. Siis siellä on nyt niinku... No mikäs tämä pitkulainen on? Hei, olisiko se yksi ollut jo porkkana? Nää on vaan tämmösiä... Kiivuja. Ei tää missään nimessä niinku pahaa. Kyllä missään vaiheessa vielä. Olisiko tämä nyt sitten punajuuri? Kyllä tää varmaan punajuuri. Näissä ei ole muuten mitään erityistä hajua, kun noita haistelee näin. Niin. Mut joo, ehkä tää on punajuuri. Mä yritän imeskelläkin niitä, että varmaan tulisi makua. Nää on niinku
Huonosti suolattuja tavallisia perunalastuja. Siis niinku maultaa voisi kuvitella sillä, että se suola ei ole hirveän hyvin näihin tarttunut. Mutta on sitä siellä. Mutta en mä saa näistä irti niinku sitä tavallaan niinku vihanneksen makua tai no juureksen. Tässä on sitten taas tämmönen. Tääkin varmaan on ihan se punajuuri. Joo, nyt tuli muuten punajuuren maku. Outoa syödä tämmönen kuivattu peruna, tai siis tota punajuuren. Mut ei se paha oo. Jos tykkää punajuuresta, niin tykkää tästäkin. Okei. Okay. Oho! Mikäs tämä on? Se on polsternakka. Mä en saa mieleen, että minkälainen se on. Mutta tota... Oho. Oli toi mitä tahansa, mutta se oli hyvä. Ja tääkin on semmonen, mutta tää on vähän erilainen. Siinä on tommonen keskusta ihan selkeästi. Ja... No. Kyllä hyviä. Hei. Ei oo paljon suolaa. Mutta tota... Ei varmaan tarvi ollakaan. Siis... Jos sanotaan, että valmistettu aurinkokukkaöljyssä, mä en nyt tiedä välttämättä, mitä se haluaa tarkoittaa teknisesti, että niinku, onko se niinku uitettu siinä ja sitten jotain, en tiedä. Mutta niinku, hyviähän nää. Ei tää ole ikään huono. Tuolla suola. 1,2 grammaa. Että ei tää nyt hirveen... Itse asiassa mä luin muuten ihan väärin. Mä katselin jotain ihan muuta. Joo, siis ota 100 grammaa. Suolaa 1,2, joo se oli ihan oikein. 1,2, proteiinia 5,6, sokereita 20 grammaa, hiilihydraatteja yhteensä 30. Rasvaa 3,2, josta tyydyttynyttä siis on 37 yhteensä. No, mutta siis, nyt mulla pitäisi olla tässä toinen sipsi, että mä voisin verrata näitä ravintosisältöjä keskenään, mutta... Siis kyllähän mä tämmöset, voisi ehkä olla enemmän, tässä on kuitenkin vaan 100 grammaa, että tämähän on niinku, jos katsoo, haluaa tällaisen leppaa ottaa, niin siinä ei vielä puoleenkaan asti menty, kun tää on vedetty naamari jo, että tota... Voisi olla isompi pussi tosiaan vielä tästä. Nyt oikee tumma. No. Mä olin ihan varma, että mä joudun pettyä näihin. Mä olin aivan varma. Kerrankin näin päin, että nyt meni hyvin. Ja mä en ole mikään siis mikään terveysintoilija tai mikään semmoinen muutenkaan, niin kuin varmaan näkyy. Mutta siis, nää on hyviä. Siis, hitto. Eikä silloin väliin, mistä se sinänsä on tehty. Niin. Kunhan se on hyvää ja... Bonuksena tietenkin se, että se on välillä tai muutenkin kuin niitä perunoita. Mä annan tälle 4/5, koska... Kyllä sitä suolan makuu ehkä voisi olla ihan hivenen enemmän. Mutta tota... Ei 4/5 ole yhtään huono. Ostan jatkossa ja pääsee jatkoon. Kaikki neloset pääsee automaattisesti jatkoon. Tadam. Joo. Onnistuivat. Tällä kertaa. Mitä siinä lukee? Juureslaskut. Rainbow. Maistakaa ihmeessä itsekin. Eipä täältä sen. Täältä.